Well, it's about time. We don't pay you people to mosey around at your own convenience. Make this thing work so we can get on with this miserable day. You. Ei. It's probably those anomalous materials people again. Always pushing their equipment too hard, dabbling in who knows what. I'd be surprised if there's one good brain among them. Jep. Tässä nyt tätä hissiä mennään alaspäin näköjään, mutta kuitenkaan nyt tässä saada vähän puhettakin kuitenkin. Mä vaan niinku tällainen pompii näköjään tällainen paikalla, mutta ei sitä kovaa kuin minä. Se saattaa johtua tän pelin motoriikasta tai jostain kaikista muista ongelmista. No että se olisi pitänytkin kuolla. Se viimeksi kun mä pelasin tän, niin tää niinku nää molemmat kaverit räjähti palasiksi. Räjähti palasiksi. Molemmat oli ihan semmosia lihaa. Pelkkää lihaa. Tää kaveri on kyllä vielä elossa. No ja nyt tää koko paikka räjähtää. Se on se resonanssi-kaskaadin syytä. Elikkä jos olette kattonut Half-Life 1 tai pelannut sen, niin tiedätte, että mitä tapahtuu myös koko Black Mesassa, että se tapahtuu myös täällä eri paikassa. Tai siis eri kohtaa Black Mesa, että se tapahtuu siellä koko paikassa. Että... Joo, mutta jos ette ole pelannut Half-Life 1, etkä ole katsonut videoita, niin vähän vaikea selittää, mitä tarkoitan resonanssi-kaskaadilla ja näillä muilla asioilla. Ja sitten se kristalli laitettiin sinne resonanssi-kaskaadiin ja tapahtui tämmöinen räjähdys ja sitten alieneita tuli maahan, mutta ei siitä sen enempää. Ja asetuksia alieneita. Muistaakseni niitä oli enemmän. Pitäis minä laatikot ja näissä mun mielestä oli jotain. No niin, täällä on yksi kuitenkin. Paljon erilaista hommaa. Ammuksia pistooliin. Taas lisää ammuksia pistooliin. Aina päästä rikkoa tällä soitiksella. En mä usko, että näistä ei ole missäkään laatikoissa ikinä. Parasta välillä se ei ole. Haha. No mennään. Rapuja saa kyllä oikeesti tipparalla. No. Se siitä rapuista. Calhoun! How did you get through the door? The only other way out of here is through the canal. Joo. If you do make it to the surface, don't tell anyone I'm down here. No en kerro. They're trying to kill us all. Now get out of here. The canal is where you want to be. Alienelli ja paskaksi.
hauska just alienin liha paskaksi. Törösmäkin. Ei oo muuta taista. Muistaakseni tänne piti tulla... Ai saamari. Näyttää varmaan noita sähköjä tai noita boardatikampeja. Ne on kuitenkin, vaikka ne ei yleensä vie kauheasti helppiä, mutta armoria kyllä onnistuu viemään kyllä. Kannattaa kuitenkin olla. Näitä ei kuitenkaan kannata kauheasti pamatella syökkäistä tällä. Nyt tulee se kohta, mistä mä en ikinä tykkää tässä pelissä. Tai siis... En mä nyt tiedä, enkö mä tykkää tästä, mutta tää on yleensä semmonen ollut rasittava, että joutuu kääntelemään ja vääntelemään näitä vipuja edestä. Pitää yrittää päästä tuonne ylös, mutta en jaksa alkaa glitchailemaan, niin näytän miten oikeuksisesti täällä tehdään. Taisi sen alla käyttää mitä no-clippejä on ihan semmoisilla. Jos nyt ei välttämättä pääse, niin kyllä sitten kannattaa käyttää, mutta ensisijaisesti en suosittelisi niitä glitch tai näitä no-clippejä, näitä semmoisia pieniä apukeinoja, mutta jos nyt on ihan pakko käyttää, niin sitten. Se on nyt juuri siinä. Muistaakseni täytyisi vähän pistellä näin. Ennen kuin rupeaa tosi toiminnan. Tämä on ikinä tarvittu paikalla mistään kumman syystä. Mikä tuo kynnykään. Näin varovasti. Varovaisuus aina kannattaa. F7 otetaan tää loadi, että jos vaikka feilaan, niin mulla se on ainakin toi F7 on siis se, että luodaan. Mä en nyt halua joutua tuonne samaan paikkaan, missä olin äsken. En kanssa aina saa sotia hetken aikaa, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Kohta tulee. Kohta me saadaan haulikko. Käydään nyt ensimmäisenä hakemassa, koska siitä on kuitenkin paljon hyötyä. Sen saa paljon. Mutta etsin sinne vaan pääsetään tikkaita kapuamalla täältä veden alta. Ne ei pääse. Tää ei johda mihinkään. Joo, eli sen pitää mennä tätä hiukan vaikeampaa reikkiä, mutta... Jänniläs vähän vipuja. Ollaan nyt varovaisia, koska olen yleensä feilannut tässä kohtaa. Juuri melkein näin. On niitä näin pitää mennä kuitenkin, että vaikka jos ei halukaan saa tätä haulikkoa. Haulikko voittanut